Pukki kertoo teille vähän satuja. Pukki ottaa vähän partaa pois, koska mä en näe, että noilta mitään. Olipa kerran mies, jolta kuoli vaimo. Ja sitten oli vaimo, jolta kuoli mies. Miehellä oli tytär ja vaimolla myös tytär. Ja tytöt olivat tuttavia keskenään. Kerran he olivat yhdessä kävelemässä ja menivät sitten vaimon taloon. Tämä on ihan pimeys. Kuulehan, sanoi vaimo miehen tyttärelle, kerro isällesi, että tahtoisin mennä naimisiin hänen kanssaan. Sinä saisit joka aamu peseytyä maidolla ja juoda rypälen mehua, mutta oma tyttäreni saa vaan vettä peseytyäkseen ja juodakseen. No se tyttö meni kotiin ja kertoi isälleen, mitä vaimo oli sanonut. Mitenkähän minä tekisin, mies ajatteli. Avioliitosta voi olla iloa, mutta myös huolta. No jahkailtuaan siinä sitten kauan puoleen ja toiseen ja puoleen ja toiseen, niin hän veti viimeisen saappaan jalastaan ja sanoi tyttärelleen. Ota tämä saapas, siinä on reikä pohjassa. Mene pullakolle, ripusta saapas naulaan ja kaada siihen vettä. Jos se pitää veden, minä otan uuden vaimon, mutta jos se vuotaa, niin en minä sitten ota häntä. No se tytär teki työtä käskettyä. Pukki rupesi pahuttelemaan, jos se tuolla tavalla paljon.